SSD on tietokoneen osa, johon tallennetaan kaikki tietokoneen tarvitsema pidempiaikainen tieto, kuten ohjelmat, kuvat, videot, tiedostot ynnä muut. Toinen samaa virkaa toimittava laite on kiintolevy. SSD on kuitenkin korvannut kiintolevyn suosituimpana massamuistityyppinä, ja ihan syystäkin. I'm in danger! Tällä videolla mie kerron, kuinka siihen valitset sinulle parhaiten sopivan SSD:n ja mitkä asiat ylipäänsä vaikuttaa SSD:n valitsemiseen. Lisäksi videon lopussa on minun suositukset SSD:ksi eri käyttötarkoituksiin ja eri budjeteilla. SSD:n etu verrattuna tavalliseen kiintolevyyn on merkittävästi nopeampi tiedonsiirto, pienempi virrankulutus sekä tietty äänettömyys. Kiintolevyissä on sisällä fyysisiä pyöriviä kiekkoja, joista kuuluu tasainen hurina tai usein sen käynnistyessä kolahduksia. SSD:ssä tähän ei törmätä, koska SSD on täysin sähköistä muistia, ja se on siis samantyyppistä muistia kuin mitä sulla on esimerkiksi puhelimessa tai muistitikussa. SSD:t on edelleen kiintolevyjä kalliimpia, mutta hinnoissa ollaan tultu sen verran paljon alaspäin, että mie suosittelen ehdottomasti jokaista tietokoneen kasaajaa hankkimaan SSD:n ensisijaisena massamuistina. Se yksinkertaisesti nopeuttaa tietokoneen yleistä toimintaa erittäin selkeästi. SSD:n päivittäminen on siten myös erittäin suositeltava, jos sulla ei sellaista vielä koneessa ole. Tällöin Windows tulee asentaa SSD:lle, jotta SSD:tä saa kaiken hyödyn irti. Pelkkä SSD:n lisääminen koneeseen kovalevyn rinnalle ei yksinkertaisesti riitä. Ensimmäinen asia on hyvin fyysinen, eli millä SSD kiinnitetään tietokoneeseen. Nokkela vastaisi tässä kohtaa, että sormilla, mutta se on valitettavasti tässä näin kohtaa väärä vastaus, tai oikea vastaus, mutta väärä vastaus, koska kysymyksellä tarkoitetaan ihan jotain muuta. Ennen kuin mennään tarkemmin eri liitäntöjen eroihin, on syytä erottaa kaksi asiaa toisistaan, eli liitäntätyyppi ja SSD:n käyttämä tiedonsiirtojärjestelmä. Liitäntätyyppejä on kaksi kappaletta, SATA ja M.2. Tiedonsiirtojärjestelmiä puolestaan on SATA ja NVMe. Mitä väliä tällä on? Tietyissä tapauksissa hyvinkin paljon, sillä M.2-liitäntään on usein mahdollista liittää myös SATA-järjestelmää käyttävä SSD, jos se vaan käyttää M.2-liitäntää. Tämä on hyvin hämmentävää ja mie tiedän sen, mutta siis luokittelu SSD-tyypeille onkin seuraava. SATA SSD, SATA M.2 SSD ja NVMe SSD. M.2 liitäntäisen SATA SSD:n ja NVMe SSD:n erottaa kolojen määrästä. NVMe:ssä on yksi kolo, kun M.2 SATA SSD:ssä on kaksi koloa. Mie kuitenkin helpotan tätä asiaa kertomalla, että 100 M.2 SSD:t on markkinoilla hyvin vähän, eikä yksikään suosittu tai minun suosittelema SSD ole tällainen. Jatkossa mie käytän M.2 NVMe SSD:stä nimeä NVMe SSD. M.2 ja 100 on siis kaksi ihan täysin erilaista liitäntätyyppiä. 100 on vanhempi liitäntä, joka käyttää samaa liitäntää kuin kiintolevyt. M.2 SSD asennetaan suoraan emolevyn liitäntään, kun 100 SSD asennetaan yleensä kotelon sille varattuun paikkaan ja se kiinnittyy emolevyn kiinni. Niin 100 kaapelilla. Käytännössä jokaisessa alle 10 vuoden ikäisessä koneessa on ainakin 100 liitäntöjä, mutta M.2 liitäntöjä ei välttämättä löydy kuin vasta muutaman vuoden ikäisten koneiden emolevyistä. Joissakin valmiskoneissa on itse asiassa myös sellainenkin erikoisuus, että 100 liitäntä löytyy, mutta ei sopivaa virtaliitintä 100 SSD:lle. Tällöin M.2 liitäntä voi olla ainoa toimiva ratkaisu. Itse kasattujen koneiden emolevyissä 100 liittimiä löytyy varmasti ja virtaliittimiäkin on saatavilla virtalähteestä. Ensimmäinen vaihe ennen SSD:n ostamista tai valitsemista on tarkistaa, onko M.2 SSD:n asentaminen sun koneeseen ylipäänsä mahdollista. Helpoin asia tarkistaa asia on googlata sun koneen emolevyn malli, jos kyseessä on itse kasatun koneen emolevy. Emolevyvalmisten sivulta löytyy tiedot kaikista emolevyn liitännöistä. Jos sulla puolestaan on valmis kone tai haluat varmistaa asian tsekkaamalla sen koneen sisuksista, M.2-liitännän tunnistat emolevyssä tämän näköisestä liittimestä. Yleensä se sijaitsee PCIe-liitäntöjen välissä. Jos emolevyssä on vain yksi liitäntä, se voi peittyä myös erillisen näytönohjaimen alle. Tarvittaessa kannattaa siis tsekata myös sen alta. Uudemmissa emolevyissä voi M.2-paikan päällä olla myös jäähdytyslevy, joka voi piilottaa liittimen. Näiden kaikkien syiden vuoksi minä suosittelen mieluummin tsekkaamaan tämän asian emolevyvalmistajan sivuilta. Nyt sulla on tiedossa se, onko sulla M.2-liittimiä. Jos on, niin minä suosittelen hankkimaan M.2 NVMe SSD:n. Jos ei ole, niin sinun täytyy tyytyä 100 SSD:hen. Ja tyytyminen on oikeastaan vähän huono sana, koska 100 SSD on myös erittäin pätevä valinta tietokoneeseen. 100-liitännän huono puoli on se, että sen teoreettinen maksiminopeus on 600 megatavua sekunnissa, kun nopeimmat M.2 SSD pystyy jopa 7000 megatavun sekuntinopeuteen. Tavan käyttäjälle tällä ei kuitenkaan ole suurta merkitystä. Esimerkiksi suomalaisessa Control-pelissä NVMe SSD:n latausruudun kesto oli 11,3 sekuntia ja 100 SSD:n 14,8 sekuntia. Ero on siis vain muutamia sekunteja. Nettisurfailussa mie en edes mainitse sitä eroa, koska sitä ei yksinkertaisesti voi huomata.
Toinen SATA SSDn huono puoli on kaapeleiden kanssa leikkiminen, eli SATA SSD tarvii 2 kaapelia, kun M.2 SSD ei käytä yhtään kaapelia. Koska NVMe SSD on hinnoilta lähes samaa luokkaa SATA SSDn kanssa, jälkimmäisen ostamalla saa toisin sanottuna vähän vähemmän rahalleen vaan vastinetta. Yksi hyvin tärkeä kysymys on, kuinka paljon sulla on tarvetta tallennustilalle? SSD on saatavilla 120 gigatavusta jopa 30 teratavun saakka, joten eri kokoja on paljon. Suosituimmat SSD:n koot on 480 gigatavua, 1 teratavu ja 2 teratavua. 480 gigatavua voi riittää hyvin, mutta kannattaa ottaa huomioon, että Windows vie siitä vähintään 18 gigatavua. Jos sinä hankit SSD:n pelaamiseen, voi tila loppua kesken jo parin pelin asentamisen jälkeen. Okei, siis tarkoitus ei ole pelotella pienellä SSD:llä, mutta kannattaa mieluummin ottaa koko luokkaa isompi SSD, jotta tulevaisuudessa tilan puute ei tule ongelmaksi. Oma henkilökohtainen suositus on 1 teratavun SSD. Siihen mahtuu pelit, tiedostot ja kaikki muut ongelmitta. Toki, jos kone on tarkoitettu vaan netin surffailuun ilman suurien tiedostojen tallentamista, 240 giganenkin SSD sopii mainiosti. Seuraava asia itse asiassa liittyy hyvin vahvasti äskeiseen osioon, eli kuinka paljon olet valmis sijoittamaan SSD:hen. Isommat SSD:t maksaa luonnollisesti enemmän, joten senkin puolesta liian suuren SSD:n ostaminen ei ole järkevää. Videon kuvaushetkellä 500 gigasen SSD:n saa halvimmillaan 42 eurolla, teratavun kokoisen 82 eurolla ja 2 teratavun kokoisen 160 eurolla. Mie en kuitenkaan suosittele ostamaan kaikista halvimpia SSD:tä, jos käyttö on muutakin kuin pelkkää netin surffailu. Halvimmat SSD:t on valmistettu edullisesti ja siten ne ei ole niin kestäviä. Myös nopeudet on hitaampia kuin vähän kalliimmilla SSD:llä. Pienellä lisäpanostuksella saa jo huomattavasti laadukkaampaa SSD:tä, ja toisin kuin muissa tuotteissa tyypillisesti, niin tässä tosissaan se pieni panostus on pieni panostus. Eli esimerkiksi selvästi laadukkaamman 500-gigaisen SSD:n saa jo alle 10 lisäpanostuksella. Jos puhutaan yleistä suosituksista, niin minä suosittelen 500-gigaisen SSD:hen käyttämään 50-60 euroa, 1 teratavun SSD:hen noin 100 euroa ja 2 teratavun SSD:hen 200 euroa. Näin sinä saat laadukkaan ja nopean SSD:n kustannustehokkaasti. Yleensä SSD:n myyntisivulla kerrotaan SSD:n uudelleenkirjoituskestävyys, eli se, kuinka monta kertaa koko SSD:n voi kirjoittaa uudelleen ennen kuin se hajoaa. Tästä käytetään nimeä TBV, eli Terabytes Written. Ilmoitettu uudelleenkirjoituskestävyys on valmistajan takuulupaus kestävyydelle, eli se ei missään nimessä tarkoita sitä, että esimerkiksi 200 teratavun kirjoituksen jälkeen SSD välittömästi hajoaa. Valmistaja enemmänkin lupaa, että SSD kestää vähintään sen verran. Yleensä tämä kestävyystaku on autojen takuun kaltainen, eli taku voi olla esimerkiksi 5 vuotta tai 200 kirjoitettua teratavua, kumpi sitten tuleekaan ensin vastaan. Halvemmissa SSD:issä kestävyys on tyypillistä 120-200 teratavua ja kalleimmissa jopa 3200 teratavua. Mitä enemmän SSD:ssä on tallennustilaa, niin sitä suurempi kestävyyslupaus tyypillisesti on. Esimerkiksi 500-gigainen Samsungin 980 SSD kestää 300 teratavua, kun teratavun kokoiselle vastaavalle mallille luvataan 600 teratavun kestävyyttä. Nyt sitten kannattaa miettiä sitä, että mihin tarkoituksen se SSD on tulossa. Suuremmasta ylikirjoituskestävyydestä ei ole juuri hyötyä, jos SSD on käytössä, jossa sille ei jatkuvasti kirjoiteta suuria määriä uutta dataa. Ja tässä pitää huomata, että minä puhun vaan kirjoituksesta, eli uuden tiedon tallentamisesta SSD:lle. Tallennetun tiedon lukeminen ei kuluta ylikirjoituskestävyyttä. Siten esimerkiksi pelaaminen, nettiselaaminen tai muu vastaava käyttö on sellaista, että se ei välttämättä tarvitse jäätävän suurta kirjoituskestävyyttä. Tällaisiin käyttöihin edullisempään SSD on mainio valinta. Tästäkin voi heittää esimerkin, eli esimerkiksi jos SSD kestää 200 teratavua ja se on käytössä 5 vuotta, voit joka päivä 5 vuoden ajan kirjoittaa uudelleen yli 100 gigatavua. Kuinka moni meistä oikeasti tekee näin? Ei kovinkaan moni. Kirjoituskestävyyden lisäksi on toki olemassa myös muu SSD:n kestävyys, mutta käytännössä nykypäivän SSD on sen verran kestäviä, että tästä ei lainkaan tarvitse huolehtia toisin kuin kiintolevyissä. Viimeinen mainitsemisen arvoinen asia on NVMe SSD:n PCIe-versio. NVMe SSD käyttää PCIe-väylää toimimiseen, eli samaa väylää kuin näytönohjaankin. Tällä hetkellä markkinoilla on 3 eri PCIe-sukupolvea, jotka on PCIe 3.0, 4.0 ja 5.0. Tällä hetkellä tosin myynnissä on vain 3.0 ja 4.0 sukupolvea tukevat SSD:t. Pähkinänkuoressa yhden sukupolven uudempi PCIe-väylä tuplaa tiedonsiirtokyvyn, eli esimerkiksi PCIe 3.0 SSD tyypillisesti pystyy vaan alle 4000 megatavun sekunnissa, kun 4.0 SSD pystyy jopa 7000 megatavun sekunnissa. Ja siis kuten aiemmin todettiin, niin tällä ei ole käyttäjän kannalta juuri merkitystä normaalissa käytössä.
Jotta sä saat hyödynnettyä 4.0 tai 5.0 täyden suorituskyvyn, tulee sun emolevyn ja prosessorin tukea sitä. AMDn uusimmat 5000-sarjan prosessori tukee 4.0 ja Intelin 12000-sarja tukee 5.0. Tosin kuten äsken sanoin, niin 5.0 SSD:tä ei ole vielä markkinoilla. Niille kuitenkin luvataan jopa 14 000 megatavun lukunopeuksia, eli tuplat 4.0. Kalliimmat markkinoiden SSD tukee tyypillistä 4.0, kun budjettiluokassa PCIe 3.0 on edelleen laajasti käytössä. Videolla mainittujen kriteerien ohella voisi puhua myös muista vaikuttavista asioista, mutta niiden vaikutus keskimääräisen tietokoneen käyttäjän käyttökokemukseen jää niin pieneksi, että niitä ei ole järkevää mainita. Tällaisia asioita on esimerkiksi SSD:n kontrolleri ja välimuistimäärä SSD:ssä. Minä kuitenkin mainitsin ne nyt nimeltä, niin kaikki kiinnostuneet voi sitten googlata asiasta lisää. Ylipäänsä tällä hetkellä parhaan hinta, suorituskyky, kestävyys suhteen saa hankkimalla hieman halvimpia SSD:tä paremman SSD. Seuraavana itse asiassa mennäänkin sitten tsekkaamaan minun suositukset SSD:ksi eri budjeteilla. Aloitetaan 500-gigaisista NVMe-SSD:stä. Minun valinta tässä koossa on VD Blue SN570, joka on päivitetty versio suositusta SN550-mallista. SN570 lupaa 3500 megatavun lukuun ja 2300 megan kirjoitusnopeuden. Kestävyys on 300 teratavua. Hinta tällä SSD:llä on 58€ ja linkin halvimmin SSD myyvään firmaan löydät videon tiedoista. Arvostelussa suurin tämän SSD:n heikkous on pieni välimuistin koko, joka tarkoittaa luvattua nopeutta huomattavasti hitaampaa kirjoitusnopeutta, jos siirrettävän tiedoston koko on 10 gigatavuja. Muuten tämä SSD on erittäin hyvä valinta. 500 gigaista 100 SSD:tä haluavalle VD Blue 3D NAND on erittäin hyvä valinta. Hintaa silloin 57€. Tälle SSD:lle luvataan 560 megan luku ja 530 megan kirjoitusnopeuden. Kestävyys on 200 teratavua. Arvostelussa kehutaan hyvää suorituskykyä hintaan nähden. Teratavun NVMe-SSD:n kohdalla mennään samalla linjalla 500-gigaisen kanssa, eli jälleen kerran minä suosittelen VD Blue SN750, joka maksaa teraisena 99€. Lukunopeus on sama 3500 megatavua sekunnissa, mutta kirjoitusnopeus nousee 3000 megaan. Kirjoituskestävyys on 600 teratavua. Tämänkin SSD:n kohdalla pieni välimuistin koko rajoittaa kirjoitusnopeutta isoja tiedostoja siirrettäessä, mutta edelleenkin muilta osin tämä on hyvin kehuttu SSD. Jos sinä puolestaan haluat panostaa vähän enemmän SSD:hen, Samsungin 980 Pro 1TB on mainio valinta 160€ normaali hinnalla. Se on ensimmäinen tämän videon minun suosittelema PCIe 4.0 SSD 6900 megan luku ja 5000 megan kirjoitusnopeudella. Kestävyydeksi luvataan 600 teratavua. Yhden teratavun kokoiseksi 100 SSD:ksi minun valinta on Crucialin MX500. Kyseessä on hyvä perus SSD 97€ hinnalla. Lukunopeus on 560 megaa ja kirjoitus 510. Kestävyydeksi luvataan 360 teratavua, joka on vähän keskiarvoa alempi. Arvostelussa se on kuitenkin pärjännyt mainiosti, vaikka kyseessä onkin jo muutaman vuoden vanha malli. 2 teratavun kokoiseksi SSD:ksi minä suosittelen Adata XPG SX8200 Prota, joka maksaa 230€. Kyseessä on PCIe 3.0 SSD 3500 megan luku ja 3000 megan kirjoitusnopeudella. Kestävyydeksi luvataan 1280 teratavua. Arvostelussa tätä SSD:tä kehutaan erinomaisesta suorituskyvystä, ja se onkin tyypillisesti PCIe 3.0 SSD:tä vertaillessa nopeimpien joukossa. Kokonaisuudessaan kyseessä on mainio SSD kaikin puolin. Jos ei kuitenkin jälleen kerran haluat panostaa hieman enemmän, Kingstonin KC3000 on erittäin hyvä valinta. Ja tämän näin voin itse asiassa sanoa kokemuksesta, kun mulla on itselläkin tää tuolla koneessa kiinni. Minun videon tästä SSD:stä voi katsoa videon oikeasta ylänurkasta. Hintaa KC3000 on 345€. KC3000 pystyy jopa 7000 megan luku- ja kirjoitusnopeuteen, ja sille luvataan 1600 teratavun kestävyyttä. Kyseessä on tämän hetken nopein SSD, joten suorituskyvyssä ei ole juuri parantamisen varaa. Tämä SSD tosin tarvitsee kaveriksi isomman jäädytyssiilin pysyäkseen tarpeeksi viileänä. Ja jos sulla ei sellaista ole emolevyssä, niin sellaisen voi ostaa erikseen ja asentaa SSDn päälle. 2 teratavun kokoisena 100 SSD:nä minä suosittelen jälleen Crucialin MX500, joka maksaa 200€. Luku- ja kirjoitusnopeudet on samat kuin Teran mallissa, eli 560-510 megasekunnissa. Kestävyydeksi sentään luvataan kaksinkertainen lukema, eli 700 teratavua. Kyseessä on ihan hyvä perus SSD isolla tilavuudella. Tässä oli minun suosittelut eri kokoisille SSD:lle. Toisin tästä näin videosta oli apua tämän SSD:n valintaprosessiin, ja jos jotakin kysyttävää jäi, niin kysy ihmisen kommenteissa. Kiitos kun katsoit videon, tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanava sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!